No nyt lähtee. Ota. Menee jo. Fennoskandiasta lähetys jälleen vaan matala paine viikonlopuksi, joka etenee Turkuun päin lauantain sunnuntaina aikana. Ja luvassa on harmaata ja sateista sää. Täällä ylhäällä näemme, miten kehittyy laaja korkeapaine. Kuitenkin täällä alempana Eestin seudulla sieltä tulee voimakas rintama Turun seudulla. Loppuviikosta näemme, miten tämä rintama siirtyy vähiten Venäjän puolelle ja sateet lakkaavat Turun seudulta, mutta ne jatkuvat Helsingin pääkaupunkiseudulla. Loppuviikosta meillä alkaa virtaamaan pohjoisesta kylmää ilmaa. Ja sää selkeä. Ja voi olla, että myös mennään pakkasen puolella alhaalta ylöspäin. Nyt jos katsotaan maanantaisäätä, niin se on hyvin vaihtelevaa. Suomessa on noin +3 +4 astetta. Keski-Suomessa ollaan nollan tienoilla. Ja Pohjois-Lapissa ja Lapissa Pohjanmaalla ollaan nolla ja vähän miinuksen tienoilla. Sinnekin tulee loppuviikosta voimakas saderintama, joka pyyhkii koko Suomen yli. Kiitos.